No onko tämä nyt sitä sikojen ruokaa? Vittu. On niin kauhean epäterveellistä. Apua. Tämä thaisausakin on niin epäterveellistä. Apua! Thaisaus. Shoshis. Apua. Voi helvetti. Sehän YouTubessakin kaiken maailman paskapäät, saatana vittuja joka asiasta. Menkää sille Gordon Ramseille vittuille, jos ette parempaan pysty. Sitä on maalaisperunasalaatti. Apua! Onkohan appelsiinimehukin sikojen ruokaa tai sikojen juomaa? Coca-Cola on epäterveellistä. Apua, Barbados, chilisaus. Näihin kuviin ja tunnelmiin.